muistan, kun vanhusten talojakin rakennettiin. Piti olla aputyömiä. Kaverit antaa mulle leipää. Tei vähän töitä. Ja tuolla meikäläinen asuu. Tuo parveke. Sieltä mä hyppi alas muutaman. Tämä oli meidän kuvia, jotka mennään Parvekelta toista. meidän taustalta toiseen korrektiin ja kolmanteen. Se on väliä, se on korrektia. Tää ei ole enää minkäänlainen keskustelua. Niin tässä, hetkinen tää kaverina, niin se on Hietala eilen. Taisi olla. Hietala. Niin tässä meikäläinen nappasi ensimmäisen oluen täysikästä. Ja tätä aluetta kulotettiin aina välillä, kun saatiin palokunnalle töitä. Sitten mentiin tonne. Niin oli meillä. Nostalgiset muistot on. Ja tästä näin. Järvisen Janikas tulki sun tunturilla, veettiin lipaa. Se oli tästä näin se. Jotenkin se vaan, en mä tiedä, menikin Janilla sitten jalat vai mikä niin väliinkö. Yhtäkkiä vai vielä niiden tunturissa. Silloin se meni lokaosa meni paskaksi. Ei, eikä puhunut mitään, niin se oli tapahtunut. Jani kertoo. Oliko se? Joo. No nyt sä tiedät, tässä se tapahtui. No ne kerrat tuolta pyörätiin kaupungille ryyppäämään edellystä. Kadetti oli parkkissa tossa. Just en muista niitä paikkaa näyttämiä vesi, kun ajoi se autossa tai veetti. Ja se ajanut siellä niin paskasta. Mikäs muistat? No niin, ne meillä keltaiset talot tässä. Muistatko sä? Tästä pani palaamaan tää metä sitten. Ne oli tässä ne kaksi pitkää rivitaloa. Ne puiset. Tästä me hyökättiin Mäntylän puolelle. Meillä oli sotakin. Kivitettiin toisia niinku pöhölä. Ollaan mekin järkimiehiä ollut. Mä muistan hyvin, ne varastettiin se toisella puolella. Niin tässä oli. Se iso varasto mitä oli, mentiin sisällä. Niin, se oli niinku tuossa Rahan tolla puolella, yksi Rahan puolella TV. No niin oli. Niin, tuossa toisella puolella. Pääsi ihan hyvin sisälle sinne. Niin, ja siellä on sitten Mäntylä, mihin hyökättiin. Mitäs meidän päämaja on? Jossakin tässä kohtaa. Ei päästetty mäntyläläisiä rautatielle. Ja Kari asui tässä talossa. joo, keskirappu tossa. Ja Karihan ei ollut virallinen marttalainen, se oli särmäläinen.